Real Masineriltä vaihtokoneita Volvo EC240 PLC, eli 26 tonnin telakoivin kone. Vuosimallia 2011, käyttötunteja 15 800. Telaohjureita näyttäisi oleva 3 kappaletta molemmin puolin. Ja huomin päästä löytyy Enkkonin EC20 NTP 10/10 kiinnikkeillä. Ja Salmisen NTP 10 pikakiinnikekin hydraulinen näyttäisi oleva. Työvaloja löytyy 9 kappaletta. On ilmastoinnit ja V-pastot ja LA-puhelimet tässä koneessa. Siellä on hallintalaitteita. Siisti penkki. Tuolla on V-pasto kello. Tuossa näkyy tunnikki. 15849. Lisätietoja konemyyjiltämme yhteystiedot löytyy osoitteesta realmasineri.fi.